Joo, tuli Disturbilta tuossa otettua vuotetta. Vuotetta, että Disturbihan on tuossa sponsoroinut näitä vuotteita mulle, niin tuommoisen huppari. Huppari otin semmoset verkkarit ja kylläpä sitä passoo taas männä. Kiitos vaan Disturbille tuossa, että on saanut monen kertaa vuotekerrastat uusia nyt, että maaliskuusta lähtee siitä, kun paino lähti tippumaan, niin koko ajan on uutta vuotetta joutunut hankkimaan. Ja Disturbi on ollut isona apuna kyllä siinä, että sponsorannut näitä vuotteita mulle. Niin ei ole tarvinnut kaikkea sitten itse ostaa. Ja tuommoinen pinkki pipo tuli otettua kasan Disturbilta, niin vaimolle tuli semmo. Ja näistä tullaan varmaan näitä editoituja videoita sitten enimmäkseen tehtyä ja viikon loppuun tosi varmaan keskittyy sitten enemmän nämä editoidut videot. Ja tuommoinen vyölaakku piti ottaa kanssa Disturbilta niin vaimolle, että se halusi tuommoisen, missä pitää sitten tavaroita. Sitten hän multa kysytti, että mikä se nyt on seuraava sitten, kun on 60 juostu, niin seuraava on sitten se 12 tunnin juoksu. No, tässä vaiheessa se tuntuu, että ei herra jumala, mutta eihän se ole kuin 12 tuntia. Niin 12 tuntia, niin sehän on 5 tuntia vielä pieleen, mitä juostin 60. Siinä meni se 7 tuntia 3 minuuttia, niin 5 tuntia pieleen, niin sitten on 12 tuntia. Mutta sehän aika rajoittaa, niin juoksu 12 tuntia ja se juostaa juoksumatolla, niin siinä pystyy aika tarkkaan sitten sen vauhin määrittelemään, että siinä ei tule juostua liian kovasti esimerkiksi. Pitää käydä tuossa postissa hakemassa yksi paketti, mitä on tullut ja katsotaan, mitä sieltä on sitten tullut. Ja se on tosi hieno ultramatkat sitten, niin sitä kun on tavallaan raakille vielä. Raakille noille ultramatkolle, niin se on jokainen matka sitten omaa haasteensa ja pikkuhiljaa se alkaa keho ja jalat tottua niihin pitkiin rypistyksiin ja näin, niin sitten pikku askelin mennä. Nyt on maaliskuusta vielä 1000 kilometriä on takana juoksua, että mutta valmentajat oli tyytyväisiä tuohon minun 60 vettä, että ne sanoi, että se on alku ensimmäisen ultras, niin se oli hyvä veto ja pääasia niissä on aina se, että ei anna periis. Se on niihin ultrien niin kuin se pääpointti, on se maaliin asti selviminen ja itsensä haastaminen. Että periis ei anneta, vaikka välillä tullaa rajuja kipuja jalakkoihin, niin periis ei anneta. Että pääkoppa pitää pysyä kasassa. Joo, tuommoiset tuli postissa. Elikkä siinä on se adapteri ja tuohon soettimme ja tässä näytti tulevan johtosarjakin mukana, että tällä pitäisi olla sitten suoraan kytkettyä se pioneeri soitin tähän. Elikkä tuohan se tullo. Kumikos pää se tullo, se varmaan kyllä se noin tullo. Elikkä nämähän joutuu sitten purkamaan tästä. Elikkä tässä volkkarissa niin se pitää tietä lähteä tämä piälyosa, missä on tuulettimet, nämä puretaan pois. Ja tiellä on sitten ruuvit, niin kuin tässä näkyy. Ruuvit joka kulmassa, niin samalla lailla on tässä soittimessa. Niin tämä lähtee sillä irti. Sitten tullaan tämä adapteri tähän ja tähän laitetaan sitten se pioneerin soitin, kaksin soitin kiinni. Sittenhän mulle on kyselty paljon, että ruppaanko minä kasvattamaan lihasmassoa, että näin. Niin kyllä se tuo ultrajuoksu ja tämmöiset pitkät matkat on semmosia lajeja, että niistä ei hirveesti sitä lihasmassasta, niin siitä ei joku haetto, että kyllä semmoset lihasmassaukot, niin painavat lihasmassamöykyt, niin lähettää juoksemaan tämmösiä pitkiä matkoja, niin se loppuu, kun se loppuu käytännössä se meno, kun katkii ja kun lehmä häntä, että näillä matkolla niin ei kuule kasvatella lihasmassoa, että meikäläinenkin kun on tämmönen kevytrakenteinen pikkuukko 160
4 senttiä pitkä ja päälle 60 kiloinen ukko, niin sen takia minä niitä pitkiä matkoja juoksenkin, kun ne on tehty sille minun ruumiin rakenteelle ja näin, niin. Mutta jos sanoo, että jos minä olisin semmoinen lihasmassa möykky, minä nyt kasvattaisin siitä se lihasmassa 20 kiloa. Olisi se semmoinen 80 kiloinen lihasmöykky, joka kävellyy, niin kuin olisi paskat housussa. Hartiat levennä, niin siinä kun lähdettäisiin juoksemaan tuommoista pitkää matkoa, niin kyllä se meno loppuu kyllä hyvin lyhyen, että. Mutta enhän minä sitä sano, mutta enhän minä sitä tarkoita, että ne, jotka tykkää kasvattaa lihasmassoja, on bodareita ja ne on bodareita, ja jotka on kestävyysurheilijoita ja pitkän matkan juoksuja ja tämmöisiä, niin kestävyyslajeja harrastaa, niin ne on niitä. Ihmiset tykkää eri asioista. Toinen on bodari, toinen on tämmöinen ja kolmas on semmoinen ja näin. Niin ihmisillä on erilaisia intressiä ja harrastuksia ja minä kuulun tämmöiseen ryhmään ja silloin ei kasvateta lihasmassa. Kohta kyllä tilata pizza. Eilen oli tosiaan, niin eihän sitä eilen kerennyt tuota kulutusta, niin 3700, kun se on siinä, vai 300 sen juoksussa, sitten peruskulutus on kuitenkin se parisen tuhatta kaloria, niin kyllä siinä eilen jonkunlainen kalorivaje tuli, niin pitää tänään kyllä vähän paikata, että voi pizzan voi niinku tämmöstä. Tämä menee on nyt niinku vanhalla ukolla perkele, kun pitää vittu, mitä helvettiä, sä kissa revit minun pientä. Ei saatana, kissat teillä ruppee piästä repimään. Perkele. Joo, eikä se aata kun lähtee ruoan hakuun. Oh. Pieruhan sillä tuli pitkä. Joo, lähdetäpäs kotiin katsomaan, mitä siellä on. Vaimolla on kotsone. Ai. Mulla on monsteri. Chilidippi on siinä. Ai. Lapsilla ranskan pottia. Joo, tuo verran jää vielä jäljelle monsteria. Se on illemmalla syötävä pois. Huomenna ei ole enää se pizzapäivä, että nyt tämän kerran, kun on, pitää olla tämmönen, eli 60 kilometriä juosu, niin sillä ansaittu pizza ja se syyvään tänä päivänä kokonaisuudessaan. Ja huomenna on sitten normaali arkeenpalu ja tämmöset voi ja sitten unohtaa. Joo, eikä se ollut siinä, ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin.